TPSn toimitusjohtaja Janne Kytölä. Nyt sitten videomuodossa toimitusjohtajan tilannekatsausta. Käydään pikkasen läpi tuossa taloutta ja molempien edustusjoukkueiden tilanteita tässä uuden kauden kynnyksellä. Aloitan vaan omasta näkökulmasta. Kiitoksia. No ensi alkuun varmaan täytyy vähän pahoitella kannattajia, eli ollaan oltu yleensä aikataulussa kvartaaleittain on tullut toimitusjohtajan katsaus, ja nyt se on tässä tässä tosiaan jäänyt, kun tilikausi, tilikausikin päättyi marraskuun, marraskuun, lopussa ja joulu ja tammikuun on tässä mennyt enemmän kuin nopeasti, niin päästiin nyt sitten, tässä videomuodossa haluttiin, että asia on sen verran paljon, niin haluttiin, että mennään näin sitten video, videolla kaikki asiat kerrallaan läpi. Ja totta kai mä haluan tehdä alkuun myöskin kiittää viime kauden staffia, niin naisten, naisten staffia hienosta työstä kuin miestenkin staffia. Ja totta kai myöskin pelaajia, jotka oli viime vuonna meillä mukana niin miehissä kuin naisissa. Niin iso, iso, kiitos teille kaikille, jotka viime vuonna olitte TPS väressä. Mennään sitten ensimmäiseen teemaan, joka on talous. Niin kuin sanoit, joulukuussa nyt alkoi uusi tilikausi. Kerro, minkälainen päättynyt tilikausi seuralle taloudellisesti oli? No se oli se oli raskas edelleen, eli tosiaan kun me lähdettiin vuoden 2022 kauden jälkeen, niin, niin kuin tilikausi oli yli puolen miljoonaa tappiollinen ja lähdettiin sitten totta kai lyömään hanoja kiinni ja tarkastelemaan eri osa-alueita, ja jollakin tavalla onnistuttiin siinä, eli tukkimaan rahavirrat, eli pystyttiin säästämään mielestäni ihan hyvin, mutta sitten toinen puoli, eli tulopuoli, niin se jäi sitten siitä tavoitellusta, tavoitteista selvästi jälkeen. Ja, ja, niin kuin sanoin, niin että saatiin, saatiin tappiota varmaan tulla saamaan pienemmäksi. Et vielä tilintarkastus on vielä maalissa tässä kohtaa, jos sanoa ihan tarkkoja lukuja, mutta saatiin, saatiin pienemmäksi, mutta tota, mitä se sitten tulee näyttää loppupeleissä, niin, niin, en osaa vielä tässä kohtaa sanoa, mutta se tulee tuossa maaliskuun aikana varmaan tietoa. No tässä on nyt viime aikoina saatu uutisistakin nähdä, että minkälainen merkitys sillä taloudenpidolla on, on nähty HIFK on ja Hongan edustusjoukkueiden, taustayhtiöiden konkurssit, niin kerro vielä omasta näkökulmasta, että minkälaisella pohjalla TPS:n taloudellinen tilanne yleisesti ottaen on. No se on niin kuin, tässä on sellaisia hyviä ja samalla pahoja esimerkkejä, että mihin tämä voi, voi johtaa. Voi johtaa, jos tota, talousasiat ei ole kunnossa, että pelataan vähän niin kuin hinnalla, hinnalla millään hyvänsä tota urheilua, niin tässä on niin kuin pahoja esimerkkejä, mutta niin kuin sanottu, meillä on Hyvät omistajat takana ja, ja Turun kaupungin yritykset, mikä tässä meidän Varsinais-Suomessa on, niin on takana, ja meillä on onneksi pitkiä, pitkiä yhteistyösopimuksia meidän isojen pääyhteistyökumppaneiden kanssa, niin se totta kai vähän, mutta niin kuin sanottu, niin, niin kyllähän me ollaan koko ajan siinä, juostaan sitä kassaa kiinni koko ajan, sitä vajetta, eli, eli, eli tilanne on niin kuin vakaa, mutta ei missään nimessä se ei ole hyvä. Eli kyllä tästä täytyy niin kuin koko ajan vaan niin kattoa ja kääntää kiviä ja kantoja, että me saadaan saadaan tilannetta niinku paremmaksi, mutta mä uskon, että ollaan parempaan päin menossa. Niin tosiaan Hongasta kun puhutaan vielä, niin Hongan konkurssipesästä myös TPSllä on taloudellisia saatavia. Kyllä, eli tässä kohtaa meillä on ollut peläsiirto, mikä on ollut jo monta vuotta sitten tuonne Hongaa, TPSstä Hongaa ja siellä sitten koskee Niklas Pyyhtiä ja Pyyhtiän sitten sopimus siellä Hongan ja Polohnan välinen, missä meillä on sitten ollut tämmöisen, puhutaan hännistä niin tällaisia saatavia vielä sitä konkurssipisesta saamatta. Tuossa viime syksynä TPS avasi uuden asiakkuuspäällikön rekryn, mikä tämän rekryn tilanne on nyt? Meillä oli siinä ihan hyviä hakemuksia ja me tehtiin sitten no, yhdessä Kimi Krusin kanssa, Kimin kanssa vähän niin profiilia, että millaista, millaista asiakkuuspäällikköä me tänne tarvitaan ja haetaan ja meidän näköistä näköstä ja tota, me haastateltiin osaa ja Ihan mielenkiintoisia hakijoita, mutta tällä kertaa päätettiin sitten, että me ei tulla täyttää tällä hetkellä sitä asiakkuuspäällikön tehtävää. Ja me odotetaan, ja jos puhutaan näin koko ajan, me pidetään niin silmät ja korvat auki ja tämän asiakkuuspäällikön silmällä pitää. Ja tällä hetkellä, mitä meillä on uutta tullut, niin meillä on Henri Tuhkala, joka on ollut TPS-jalkapallojen TPS myyjä, niin myöskin omalla, omalla yrityksellä tällä hetkellä mukana. Myyntitoimissa eli auttaa, auttaa mua tässä myynnissä tällä hetkellä, että tällä hetkellä kanssa sitten tehdään yhdessä. Käydään tässä talousosiossa hieman läpi myös TPS-jalkapallon strategiaa. TPSn strategia tuossa muutama vuosi sitten julkaistiin ja sen jälkeen on moni asia niin seurassa kuin maailmassakin muuttunut. Ja nyt sitten tuon strategian päivittämistyö on tässä aloitettu. Kyllä, eli tosiaan strategia, kun julkaistiin siinä koronan aikoihin 2020 tienoilla, niin totta kai sitä oli tehty jo ennen koronaa 2019. Ja, ja tosiaan tämä koski pelkästään niin osakeyhtiö, eli edustus, miesten edustusurheilua. Ja niin kuin moni tietää, tai kaikki tietää tässä varmaan, niin on se, että tässä on tapahtunut aika paljon asioita, eli TPS-jalkapallo on yhdistynyt RY ja OY on yhdistynyt ja, ja totta kai meidän pitää, kun me ollaan samaa TPS-jalkapalloa, niin meidän täytyy myöskin niin se strategia olla yhteinen, että mitä polkua me käydään läpi. Ja tämä vanha, tämä voimassa oleva strategia, mikä on edustusurheilulla, niin on voimassa vuoteen 2029. Ja tällä hetkellä me tehdään koko ajan päivitystä siihen, että se on yhteinen, yhteinen RY ja OY, niin kuin ollaan samaa TPS-jalkapalloa, niin myöskin se yhteinen strategia ja se pitää olla myöskin sitten samaa molemmilla. Tuossa jo aiemmin puhutkin, että yhteistyökumppaneita on edelleen hyvin vahvasti ja sitoutuneesti TPS-jalkapallon takana, niin kerro, tuota, mikä on yhteistyökumppanuuksien tilanne on niin näkökulmasta. No, toki tilanne on haastava, kun tiedetään tämä tilanne, mikä tässä maassa tällä hetkellä on, ja, ja, mutta tällä hetkellä täytyy nostaa hattu ja esimerkiksi meidän pääyhteistyökumppani, jotka on ollut tässä tosi kauan mukana, mukana, niin täytyy nostaa heille hattua ja kiittää, että ovat edelleen, edelleen jaksaneet olla mukana, ja tällä hetkellä se tilanne näyttää, kun tässä käydään nyt tällä hetkellä vielä vanhoja yhteistyökumppaneita, jotka on mukana tällä hetkellä käydään läpi, niin ovat todella hyvällä prosentilla olleet mukana, ja, ja, ja siinä kohtaa tilanne näyttää tällä hetkellä hyvälle, mutta täytyy muistaa, että, menee, että nyt ollaan käyty näitä suurimpia läpi, että yhteistyökumppaneita, he, he on matkassa mukana, mutta täytyy sitten, kun lähdetään noihin pienempiin yrityksiin ja Totta kai tällä hetkellä ehkä rakennusala on yksi sellainen, mikä on aika vaativassa tilanteessa tällä hetkellä. Ja, ja se on yleensä sitten näissä yrityksissä se, että jos ne ostaa rupeaa panoksia tiputtamaan ja joutuu budjettejaan vähän lanseeraamaan pienemmäksi, niin yleensä me urheiluseurat valitettavasti ollaan siinä kärkijoukossa, ketä rupeaa pudottamaan. Mutta mut meidän täytyy myöskin sitten urheiluseuran niin löytää semmoisia oikeita uusia tapoja, että, että me saataisiin jollakin tapaa olla että he meidän matkassa vielä mukana ehkä vähän toisella tavalla ja pienemmällä, mitä hän on ennen ollut. Mutta tämä on meidän urheiluseurojen tämän hetken varmaan kaikilla se tilanne, että me joudutaan vähän niin kuin muuttumaan maan tavalla, mikä on maan tämän hetken taloudellinen tilanne, niin meidän täytyy myöskin sen tapaa myöskin pystyä muuttumaan. myynnistä, jos mennään tuonne kausikorttimyynnin puolelle, niin siellä on vahvasti nähtävillä, että uudistuneet TPSn edustusjoukkueet paljon kiinnostusta herättävät, että kausikorttimyynti on nyt parhaalla tasolla sitten edellisen veikkausliikakauden. Kyllä, eli se on ollut ilahduttavaa oikeastaan nähdä, että, että, me ollaan tosiaan viimeinen, mitä on tullut tuolla tiketin kautta on tammikuun ensimmäinen päivä, milloin mä oon saanut tietoa, tarkan tiedon, niin se, on, tota, niin se on selvästi edellä tosiaan, mitä se on ollut viimeisenä kahtena vuotena, että tosiaan niin kuin sanoit, niin, Viimeksi ollaan näitä lukemia oltu silloin, kun ollaan oltu veikkausliikaa menossa 2019-2020 siinä vaihteessa, niin ollaan samoissa lukemissa. Ja terveisiä vaan kaikille katselijoille se, että se on paras tapa auttaa meidän taloutta myöskin ostaa se kausikortti ja kannustaa sillä tavalla tukea TPS, -sää. vaikka ei ihan kaikkiin peleihin sitten pääsisikään katsomaan, niin se on paras tapa auttaa tässä kohtaa myös meidän taloutta. Ja kausikortilla tosiaan pääsee näkemään ja kokemaan paikan päällä Laajan kattauksen jalkapalloa. Kausikortilla näkee sekä miesten edustusjoukkueen että naisten edustusjoukkueen kotipelit. Kyllä. Eli kyllä, jos miettii hinta-laatusuhde-otteluta, hinta taitaa tulla yhteensä noin 30 sitten, jos haluaa katsoa molemmat ja pääsee kaikkiin, niin siinä tulee aika, aika halvalla nähty sitten, jos per perilaske. Siirrytään Janne katsauksessa sitten seuraavaan teemaan, joka on TPS-naisten edustusjoukkue. Tepsi lähtee tulevaan naisten ykkösen kauteen uudessa komennossa, kun valmentajaksi, vastuuvalmentajaksi valittiin 31-vuotias Sami Lehtilä TPSn. Oma kasvatti niin pelaajana kuin valmentajanakin, kerro, tuota, miten valmentaja rekryprosessi eteni. No, siinä on mielestäni hyvä esimerkki siitä, että jos puhutaan aina puhutaan pelaajapoluista oman seuran sisällä, niin tässä voidaan puhua sitä toisesta, eli valmentajapolusta, mikä on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että me luotetaan omaan, oman kasvattiin, omaan pelaajapolun käyneeseen, omaan valmentajapolkun käyneeseen Samin. Ja Sami on tosi nuori, nuori, pela, nuori valmentaja, joka tota, haluaa urallaan koko ajan eteenpäin ja eteenpäin ja eteenpäin. Ja, ja me nähtiin Samissa paljon sitä profiilia, mitä me haluttiin hakea, sitä nuorta, nuorta verta, innokkaisuutta siihen hommaan. Ja mun mielestä Sami on oikein hyvä hyvä valinta tässä kohtaa siihen joukkueeseen, kun mietitään, että joukkuekin jonkun verran tulee uudistumaan, niin myöskin samalla saatiin valmennus uusiutua sen mukaan. Joulukuussa TPS julkaisi seurahistorian ja laajemmin ihan suomalaisen jalkapallon kannalta merkittävän uutisen, kun TPS siirsi naisten edustusjoukkueen kilpailutoiminnan TPS Juniori Jalkapallo ry alaisuudesta FC TPS Turku Oyn alaisuuteen. Eli jatkossa naisten edustusjoukkue toimii osakeyhtiön alaisuudessa samaan tapaan kuin miesten edustusjoukkue on jo pidempään toiminut, niin kerro vähän toimitusjohtajan näkökulmasta, että miksi tällainen valinta haluttiin tehdä ja minkälaisia hyötyjä sille saavutetaan. No se on ollut täällä seurassa mun tietääkseni, mitä olen kuullut, niin tosi pitkän aikana siitä on puhuttu ja se puhuminen ei ole ikinä tapahtuu konkreettia, että se ei tule toimintaa, että sitä on vaan vetkottu ja vetkottu ja mietitty ja mietitty, että mitä sille tehdään. Ja, ja nyt sitten, kiitos totta kai hallituksen oikeastaan tässä kohtaa, niin se lyötiin tuossa loppusyksystä sitten nujittiin niin sanotusti läpi, eli, eli molemmat edustusurheilut on, on Oyn alla, ja totta kai yhteenvertaisuus on yksi asia, mikä meillä on tasaverta, tasavertaiset olosuhteet, pyritään saamaan niin naisille kuin miehille. Totta kai naisten työ on niin kuin edessäpäin vielä ja pyritään saamaan pikkuhiljaa niitä asioita kuntoon sille tasolle, millä naisten ykköseen ja toivottavasti tulevaisuudessa kansallisen liikan joukkue pystyy toimimaan. Ja se toimintaympäristö on ehkä tällä hetkellä se sana, että totta kai me ei pystytä seura tule Oynalle, ei tarkoita sitä, että me pystyttäisiin maksamaan palkkaa heti, vaan tässä kohtaa me ollaan katsottu, että me voidaan sitä toimintaympäristöä parantaa, eli tarkoittaa sitä, että joukkojen ympärille toimivia asioita vahvistetaan, niin, niin hierontaa fysioterapeutti, joka on nyt koko kauden mukana alusta, alusta alkaen. Ja myöskin vähän niin kuin pystytään parempia etuja tarjoamaan pelaajille, mikä on ihan rahallista hyödykettä niin, nämä on sellaisia asioita, millä me lähdetään nyt liikenteeseen ja ruvetaan kasvattamaan sitä pikkuhiljaa lisäämään panoksia siihen naisten urheiluun. Mutta tämä on nyt ne lähtökohdat, että ne saadaan saman katon alle. Ja myöskin niin kuin tärkeä rooli on tässä, jos mietitään tuo urheilupuoli, niin on myöskin tämä toimistopuoli. Eli, eli pystytään niin kuin myyntimarkkinointiviestintä keskittämään yhden katon alle, ja niin kuin se jo viime vuonna oli meillä osaksi täällä, Naisten OY-puolella, no, miesten puolella tämä viestintäpuoli otteluista sun muuta niin oli, mutta nyt ne on niin kuin, niin kuin sanotaan kaikki sama, samassa katon alla, niin se on mun mielestä niin kuin, tosi tärkeä juttu. Ja tässähän TPS on ihan etujoukoissa viemässä urheilua eteenpäin ja tasa-arvoisempaan suuntaan, että oikeastaan taitaa Suomessa olla vain HJKlla ja kupsilla naisten edustusjoukkueet OYn alaisuudessa. Kyllä ja mikä on palloliiton tarkki se viesti, tuossa viime vuonna kansallista liikaa pelattiin, niin on se, palloliiton toive myöskin, että niitä vietäisiin sinne osakeyhtiön alle. alle ja tota, kyllä me nähdään niin koko seurassa se mahdollisuus, se potentiaali, mikä naisten urheilussa on, naisten jalkapallossa. Eli kyllä se nyt jokainen, kun näkee EM-kisoja, katsoo MM-kisoja, mitä on tullut tv niin näkee se hypeen, mikä jo Euroopassa on. Ja se on ihan selkeää, että kaikki tänne Suomen Pohjolaan tulee vähän niin kuin myöhässä, niin koitetaan kerrankin me olla täällä Suomessa sitten niin kuin ensimmäisiä tekemään. Ja kyllä mä uskon tähän niin kuin naisten urheiluun, mutta niin kuin sanottu, siinä pitää olla kärsivällinen ja mennä pikkuhiljaa eteenpäin ja kasvattaa, kasvattaa sitä ryn puolelta, sitä juniorityttöpuolta tyttö, myöskin tämän suhteen, että niillä on hyvä paikka sitä ponnahtaa niin kuin meidän naisten edustusjoukkojen sitä kautta. Yksi hyvä konkreettinen esimerkki, mitä edustusjoukkueiden tiiviimpi yhteistyö käytännössä tarkoittaa on se, että tulevalla kaudella sekä miesten että naisten edustusjoukkueella yhteinen maalivahtivalmentaja, hyvin osaava ja innokas nuori kaveri Jarkko Ojaniemi palkattiin siihen tehtävään. Kyllä, eli Jarkko on yö myöskin sitten se, mikä mä näen tärkeänä, että meillä on joku yhtäläisyys siinä että valmennuksessa, että pystyy, pystyy että se kommunikaatio pysyy myöskin siinä välillä. Jarkko on hyvä, Hyvä viesti vie ja siinä sitten välissä, että pystyy niitä asioita, mitä miehissä tehdään, niin pystyy myöskin sinne naisiin viemään. Ja hän on hyvin innokas ammattilainen ammattilain omassa taholla ja erittäin tykätty persona tuolla joukkueessa niin naisten kuin miestenkin puolella. Ja mä uskon, että Jarkon rekrytointi tähän molempiin, niin meillä on erittäin hyviä maalivahteja, maalivahteja molemmissa. Ja kikka haluaa uralla eteenpäin, ja mä näen, että Jarkko on ihan varmaan tässä se oikea, oikea ihminen viemään tätä eteenpäin. Yleisesti jos puhutaan niin TPS:n molemmilla edustusjoukkueilla on nyt nuoret, uuden sukupolven valmentajat toimintaa vetämässä, niin selkeästi tämä kertoo siitä, että on haluttu lähteä rakentamaan muutosta sekä siihen joukkueen arkeen että myös siihen mitä tapahtuu sitten pelikentällä otteluissa ja tuoda uusia ajatuksia ylipäätään toimintaan. Kyllä, näin juuri että se on niinku, taas semmoinen jatkuva prosessi jalkapalloja, se uusiutuu koko ajan. Ja tässä kohtaa, jos miettii nyt molempia päävalmentajia niin miesten kuin naisten puolella, niin siellä on tosiaan, niin kuin sanoit, niin nuoren puolen uuden sukupolven valmentajia. Ja mä uskon myöskin tässä kohtaa sitten, niin myöskin kun katsoo tällä hetkellä miesten joukkueita ja uskon, että naistenkin joukkoet tulee aika nuoria olemaan ja nälkäinen joukkue, niin mun mielestä tässä sopii niin oikein hyvin meidän TPS-nykyprofiiliin Tämä molemmat, että meillä on nuoret päävalmentajat, innokkaat päävalmentajat, joilla me nähdään, että molemmilla on niin kuin varmasti se paras päivä vastaan niin monen monen vuoden päästä. Siirrytään sitten katsauksen viimeiseen teemaan, eli miesten edustusjoukkueeseen. Tepsi lähtee tulevaan ykkösliikan kauteen vahvasti uudistuneena niin valmennustiimin kuin joukkueenkin osalta. Aloitetaan nyt valmennuksesta. Päävalmentajana tosiaan toimii 32-vuotias Miika Nuutinen. Kerro omasta näkökulmasta, minkälaista muutosta tässä lähdetään nuutisen johdolla vetämään. No, kelataan vähän, niin kuin, kelaa vähän taaksepäin tässä kohtaa ja mietitään, niin totta kai viime kausinen jälkeen ei olla saatu sitä urheilullista menestystä. Ja ensimmäinen asia, niin kuin tässä on haettu, meidän täytyy muuttaa toimintatapoja jollain tavalla. Ja, ja me nähtiin oikeastaan, että me tarvitaan tähän nuoren sukupuolen valmentaja uusiin näkemyksiin, ajatuksiin pelistä, urheilusta ja käytäntötavoista. Ja, ja tässä kohtaa, kun ollaan keskusteltu jo siitä asti, kun Miika on tänne meille tullut ja ennen kuin oikeastaan sopimustakaan, niin ollaan puhuttu pitkään näistä asioista, mitkä meillä täällä Tepsissä on kangereillut ja mihin me tarvitaan uusia ajatuksia ja muutosta, niin nähtiin oikeastaan, että Miikan ajatukset kohtas aika pitkälti niitä ajatuksia, mitä me haettiin seurana, halutaan muuttaa. Ja oikeastaan tässä kohtaa niin ne asiat aika paljon loksahteli. Loksahteli oikeastaan kohtaa jo neuvotteluvaiheissa, mitä me haetaan ja mitä me halutaan valmentajalta, uudelta päävalmentajalta. Ja me nähtiin oikeastaan siinä Miikan, Miikan tota profiilissa juuri se, että Miika, Miika, on tässä kohtaa se oikea veturi tekemään tätä muutosta. Ja, ja mä uskon, että me ollaan tehty tässä kohtaa oikea valinta ja luottamus Miikaan on 110 ja siinä kohtaa oikeastaan, kun mikä Miika jo valinto tehtiin, niin mä uskon jo siinä kohtaa, että kun perin tuli, että me tehtiin oikea päätös tässä kohtaa. No vaan vielä pikkasen tarkemmin, että minkälaisia keskusteluja Miikan kanssa käytiin. No oikeastaan aluksi kelataan taas siihen, että mitä me tullaan hakemaan, niin me tehdään totta kai selkeä profilointi tehtiin, että seurassa, että millaista päävalmentajaa me tullaan hakemaan hakemaan ja, ja, oikeastaan me haettiin tätä jo kaksi vuottakin sitten, ruvettiin hakea ja miettimään ja vähän katsomaan, että markkinoita tarkemmin ja, ja nuoren sukupuolen valmentaja kun haettiin, niin totta kai vaihtoehtoja oli muutamia ja, ja kenen kanssa neuvoteltiin ja, ja tota, oikeastaan Miikan kanssa, jos sanotaan varmaan jo päivästä yksi tai kaksi, kun ekat neuvottelut käytiin Miikan kanssa, niin, niin Puhuttiin aika paljon niin kuin samaa kieltä että meidän vaakakupissa oli se, että se on uuden sukupolven valmentaja, nuori eteenpäin pyrkivä, ammattitaitoinen päävalmentaja, jolla on kokemusta jo päävalmentajan roolista ja myöskin niin kuin nuorten pelaajan kasvattamisesta, koska me nähtiin myöskin tässä se, että Mika, tai tuleva päävalmentaja niin olisi nuorten pelaajat keskiössä ja se pelaajan kehitys olisi keskiössä ja, ja aika nopeasti sitten totta kai Neuvottelut oli, sanon nyt lyhyet tai nopeat, kyllä niitä, niitä käytiin pitkään pitkä kesällä, ja, ja kyllä me niin kuin aika pitkälti puhuttiin, puhuttiin sitä samaa kieltä, ja käytiin niitä asioita läpi perinpohjaan, kävi kävin läpi täällä se, että mitä mä näen toimitusjohtajan paikalta, mitä meidän asioita pitää uudistaa, ja, ja mitkä on ne ollut meille ne kulmakivet, missä me ollaan vähän niin kuin epäonnistuttu viime vuonna, ja pyrin olemaan Miika on niin rehellinen, kun mä pystyn olemaan ja kertoa kaikki ne asiat, mitä, me, mitä meidän pitää pystyä korjaamaan täällä, ihan niin kuin pelaajarekrytoinnista, ihan siihen pelitapaan ja kun asteet mä en tietenkään siihen tule vaikuttaa, miten TPS tulee pelaa, mutta on kertonut sitä, että minkälaisen mä haluan, minkälainen TPS pitää olla. Ja tätä, tätä, asiaa sitten käytiin tässä ja Miika, Miikan kanssa sitten aika pitkään, niin ne asiat, asiat sitten konkretutui aika nopeasti sinänsä, kun päästiin puhuttiin samalla viivalla, niin asiat oli aika molemmille aika selviä sitten. Niin tässä kohtaa oli oikeastaan helppo, helppo sitten päätyä Miikaan ja, ja tehdä sopimus hänen kanssaan. Hänen kanssaan tosiaan kolmivuotinen päävalmentajan sopimus, ihan suomalaisen jalkapallon mittapuulla harvinaisinkin pitkä sopimus tehtiin, niin selkeästi niin kuin haluaa seurassa rakentaa pitkäjänteiselle pohjalle sitä muutosta, eikä vaan vuoden prosessilla eteenpäin. No sen on oppinut oikeastaan näistä itse, kun on tässä tämän ollut. Niin ollaan tehty sopimuksia, siinä on ollut vuoden ja siinä on ollut 2 plus 1 sopimuksia ja, ja tällaisia. Niin, niin, tämä on aika pitkä prosessi tämä valmentaminen ja se, se valmentaminen vaatii, jos tehdään vielä muutos, niin se ei ole mikään yhden vuoden, kahden vuoden keikkaa. Että se on tota, mä näen tässä sen, että myöskin mä oon oppinut jo sen verran virheistä, mitä tässä on tehty, etu, että ollaan tehty yhden tai kahden vuoden sopimuksia, niin se ei ole mitenkään pitkään tässä seuran kannalta tai sen valmentajan kannalta. Eli valmentaja tietää sen, että nyt, nyt myöskin seura, seurata tulee se signaali, että hei, että nyt tehdään niin kuin rauhassa ja nyt katsotaan. Ja, ja myöskin niin kuin profilointi noissa pelaajissa nähdään, että, että, ne on selkeästi nuorempia, eteenpäin pyrkiviä pelaajia, mitä meillä ehkä ei ole nyt viime vuosina ollut. Niin myöskin tässä, niin pitää antaa myös niille pelaajille aikaa kehittyä. Ja niin kuin mä sanoin, toi on pitkä prosessi toi valmentaminen, siellä on uusi pelitapa, siellä on tosi paljon muutoksia, niin kuin meillä on se yksi sana ollut tässä koko ajan, ja se on se muutossana, mitä mä olen Miikalle tässä nyt, varmaan nyt puoli vuotta tässä ollaan puhuttu, niin, niin se tulee viemään aikaa, että me saadaan se laiva kääntymään, ja me saadaan se uusi joukkue yhtenäisemmäksi, ja pelitapa sinne sisälle, niin, niin, tässä kohtaa halutaan myöskin niin, kuin niin, pelaajille, ollaan nähty myöskin heidän sopimuksista varmaan se, että siellä on tehty pitempiä sopimuksia osan pelaajien kanssa, ja, ja, ja jotka me halutaan ja nähdään, että on mukana tässä prosessissa pitkään. Ja, mutta tämä on niin kuin pitkästä puusta ja, tästä täytyy niin sen verran katsoa myös itse peiliin, että, että jos joukkueen valmennusta on vaihdettu tässä kun sukkia tässä viimeisen vuosien aikaa, niin, niin, niin myöskin siinä toimitusjohtaja saa katsoa myöskin peiliin, että onko niissä onnistuttu ja onko niissä, niistä virheistä, niin niistä pitää myöskin oppia. tämä on niin kuin mun, ja koko meidän hallitus ja seura oli, seurahallitus oli samaa mieltä, että, et näin me tullaan tämän jatkossa tekemään. Ja mä uskon, että tämän, niin kuin äsken toistan itse, niin tämä on oikea valinta. Tässä kun on taustatiimiä siihen Miikan ympärille kasattu ja sitten joukkuetta rakennettu, niin hän on ollut molemmissa näissä sekä valmentaja- että pelaajavalinnoissa vahvasti mukana, niin saanut rakentaa siihen sellaisista palikoista työkavereita ja pelureita, kun kokee joukkueeseen tarvitsevansa. Kyllä, että se on, niin kuin, se on ihan selkeä, selkeä juttu, jos lähdetään siihen tiimiin, siihen staffiin, että mitä se on, niin mä näen sen, että, että se päävalmentaja, se on tiimityötä, että tämä on, niin kuin, niin kuin Miikakin on sanonut, että tämä ei ole mikään uutisshow, Eli se vaatii sen, että jos sä haluat menestyä ja haluat eteenpäin, niin siinä pitää olla ne kaverit ympärillä, kehen sä luotat, ja se roolitus pitää olla selkeä. Ja Miika, Miika on saanut valita, valita tota apumiehensä, apumiehensä, siihen ympärille, Henri Jussila, Jarkko Ojaniemi ja Olifantti Olifanttia, Kalle Taakvista talenttivalmentajana, niin hän on ollut vahvasti mukana, vahvasti mukana niissä rekrytoineissa. Ja, ja mä näen sen tärkeänä, että Miika, Miika, näkee, että on kolmen vuoden projekti, hän näkee sen parhaiten, että minkälaisia apureita hän siihen tarvii vierelleen, ketä, ketä häntäkin myöskin, niin tässä ihmiset tekee työtään, että ei ketä ole täydellinen, että meillä on jokaisella selkeä rooli, missä me ollaan vahvimmillaan. ja, ja tällä me ollaan tätä palapeliä sitten tehty ja ollaan löydetty mielestäni, mä oon tosi tyytyväinen siihen, mitä me ollaan löydetty. Ja totta kai meillä on myöskin talous, mikä on tuolla takana. Eli, eli me ei pystytä mitenkään tuolla valmentajamarkkinoillakaan räyhäämään millään tavalla. Että me joudutaan niinku tosi tarkkaa. Ja mä olen tosi tyytyväinen tähän, tähän orkesteriin, tähän nuoreen orkesteriin, mikä meillä on tuossa staffissa tällä hetkellä oli se meininki. Niin mä oon tosi tyytyväinen tähän nyt parin kuukauteen, mitä tässä on töitä tehty. TPSn miesten edustusjoukkueessa on vahvasti uudistunut pelaajien osalta tulevalle kaudelle ja myös nuorentunut, niin kerro, tota, miten joukkueen rakennus on edennyt ja mitkä siinä on ollut semmoisia punaisia lankoja. Toki valmentaja sitten on ollut loppuviimein tekemässä ne pelaajavalinnat, mutta toimitusjohtajan näkökulmasta. No rooli, rooli on ollut oikeastaan ihan päivästä yksi selkeä. Eli ensimmäisen kerran, kun Miikan, Miikan kanssa tavattiin, oikeastaan niin kuin käytiin läpi. Eli, eli niin kuin mä sanoin jo, että mä en puutu siihen, miten miten me tullaan pelaamaan tuo kentällä, se on päävalmentaja, se on staffin asia, asia se, että, mutta, että me nähdään se, mä pidän tärkeänä se, että Miika tietää tasan tarkkaan, mistä mä olen puhunut hänelle, on se profilointi, että, että pitää tietää että päivästä yksi, tätä joukkuetta aletaan rakentaa, että minkälaisia pelaajia, minkälaisia pelaajaprofileita me tarvitaan siihen peliin, ja totta kai meillä on yksi iso tärkeä asia myöskin, kun ihmisiä me tänne palkataan töihin, eli, eli, eli että mitä ne tuo siihen joukkueeseen myöskin sen Pelaamisen lisäksi, että et se energia, mikä siellä kopissa pitää olla, niin et tulee sellaisia pelaajia myöskin, että ne puhaltaa yhteen hiileen, on hyviä jätkiä, hyviä äijä. Ja tämä on ollut yksi myöskin, mitä me ollaan nostettu esiin, esiin tässä, kun ollaan joukkuetta rakennettu ja nimellä niin kuin joukkuetta. Ja, et, et meidän täytyy muistaa, että siellä pitää olla eri, eri, erilaisia ihmisiä, kun joukkuetta rakentaa. Kaikki ei voi olla ihan samasta puusta myöskään niin kuin ihmisinä ja tämä on ollut tärkeä rooli. Myös se, että miten me ollaan tätä pelaajaa valittu, on se, että me ollaan, meillä on Miikan lisäksi muutamia muita henkilöitä mukana. Ää, meillä on tämä WhatsApp-ryhmä, missä me näitä pelaajia pyöritetään, pyöritetään, ja Miika kerätään tietoa eri paikoista. Data on ehkä yksi suurin, mitä tänä vuonna on tullut uutena, eli tosi paljon katsotaan videoiden lisäksi, totta kai kun videoita että lähetetään pelaajasta, niin usein on niitä maalikoosteja tai hyviä juttuja, mitä pelaaja on kentällä tehnyt. Mutta meidän pitää myöskin päästä, päästä vähän syvemmälle sitä pelaajalle, me tunneta sitä. Niin meidän täytyy myöskin päästä datan perusteella näkemään vähän, että mitä, mitä siitä on ollut. Ja totta kai myöskin vanhat valmentajat, missä pelaaja on pelannut, pelikavereilta kysytty valmentajilta, että millainen persona ja millainen pelaa. Mutta suurimmassa osaksi pelaajat on Miikalle ollut tuttuja pelaajia. Miikalle tuttuja pelaajia, joka hän on ollut, ollut pelannut vastaan, valmentanut tai vastaavaa, niin nämä on ollut nämä, varsin kotimaan pojat, niin on ollut tosi tuttuja, tuttuja pelaajia hänelle. Ja, ja homma meni oikeastaan niin, että niin kuin tässä vanhojenkin valmentajien niin Miikka kuin kun aikana on tullut se, että päävalmentaja antaa minulle sitten vähän niin kuin vihreätä valoa, että alkaa neuvottelut sitä agentin kanssa. Ja mä hoidan sitten talouspuolelle, eli neuvottelen, neuvottelen agentin tai pelaajan kanssa sitten, että että homma saadaan maaliin niillä talousraameilla, mitkä mulla on annettu. No kokonaisuudessaan, jos katsoo, miten paljon joukkue on pelaajien osalta uudistunut, on ollut paljon testipelaajia myös näytillä tuossa talven aikana, niin voisi varmaan todeta näin, että uudistuneeseen TPS on tuolla pelaajamarkkinoilla ollut halua tulla. Näin on, että, että sanotaan näin, ja se, se, tunku on ollut, kaikkea ei ole pystytty edes ottamaan, ottamaan että tota, Kyllä, me ollaan niinku jouduttu vähän tekemään valikoimaa, Miikaa, että ketä, ketä tänne otetaan. että Meillä on niinku, kun ulkopaikkakunnalta tulee pelaajia, niin meillä ei valitettavasti ottaa hotelli käytössä, että mihin niitä laittaa. Et meillä on myöskin asu, asuntoja X määrää, että meillä on pystytty kaikki, kaikkia valitettavasti ottamaan tänne edes testiin. Ja, ja niin kuin sanottu, se on ollut hyvä, miksi, miksi tota nuoria pelaajia, jotka haluaa urallaan eteenpäin, että se läpimurto on jollain tavalla jäänyt Veikkausliikasta sit saamatta ja monella pelaajalla on jo Veikkausliikakokemusta, kokemusta, jotka on täältä ulkopaikkakunnalta tullut, tullu ja mun mielestä myöskin ne pelaajat, jotka me haluttiin tänne jäävän myöskin niin kuin meidän viime vuosien pelaajiin, niin me ollaan pystytty ne, ne myöskin sainaamaan, ketä me ollaan haluttu ja totta kai isossa roolissa on myöskin tps se pelaajat, Et meillä, on, meillä on mun mielestä hyvä, hyvä miksi, miksi sitä uutta, uutta nuorekasta sukupolvea, mitkä on tänne tullut, plus sitä TPL, tepsiläisyyttä, mitä tämä seura ja joukkue myöskin tarvitsee. Että sitä on tullut myöskin niin ulkopuolelta. Atte, Atte, on yksi iso, iso, pala, mikä mä uskon ensi kauden niin kuin joukkueessa, että se, mitä Atte pystyy antaa joukkueeseen, niin pelilliset osat, niin mä uskon, että Atte pystyy antaa vieläkin enemmän sinne puhukoppi, puhukoppielämään. Ja myöskin sitä nämä nuoret pelaajat, jotka esimarssia odotetaan, totta kai Aapo, Aapo ja Onni, niin on semmoisia pelaajia, jotka mä näen, että ne kantaa sitä TPS-soihtua ja sitä pitkää vielä tässä seurassa. Tosiaan vahvasti tepsiläinen joukkue, miesten edustusjoukkue on myös tulevallakin kaudella joukkueessa nyt kymmenen semmoista sopimuspelaajaa, kun on jo juniorivuosinaan pelannut tps niin minkälaisen arvon näet toimitusjohtajan näkökulmasta sillä, että seuran omia kasvattajia tuolla peliviherjoilla nähdään? No se on kaikkeista tärkeitä ja se on se liima, liima tässä seurassa. Ja, ja, Atten lisäksi, jos miettii tepsiläisyyttä, niin Riku Riski, Jesper Kaas on niitä isoja nimiä, mitkä tulee olemaan tärkeässä roolissa tuomaan sitä tepsiläisyyttä, tepsiläisyyttä eteenpäin. Ja, ja, myöskin totta kai meidän nuoret, nuoret kaverit, sitten Aapo, Aapo Puström ja Onni Helen on isossa roolissa ja toivon mukaan he on vielä pitkään, pitkään tässä seurassa mukana, niin tämä on yksi tärkeämpää niin ihmisten kannalta, katsojien kannalta, kannattajien kannalta, jotka tätä tps seuraa, että siellä on sellaisia pelaajia, mihin ne voi samastoja on tuttuja ja turvallisia pelaajia meille. Ja totta kai Kappe, kun jättää joukkueen pelaamisen, se on siinä kohtaa iso aukko siinä, että täytyy tulla uusia pelaajia. mä uskon näihin Tepsin kasvatteihin, jotka meillä on, niin ne tuo, tuo sitä tepsiläisyyttä ja pitää sitä soittua siellä kopissa päällä. Yksi asia, mikä ihmisiä varmasti hyvin paljon kiinnostaa, on tietysti budjetti, eli millaisella budjetilla Tulevan kauden miesten edustusjoukkue on koottu. Se ei tietysti ihan vielä ole valmis, mutta vahvasti on joukkue tässä talven aikana ja kuitenkin rakentunut. No budjetti tulee olemaan lähestulkoon samaa luokkaa, mitä se on nyt tässä viimeisinä vuosina ollut. Eli voidaan sanoa, että tuolla ykkösliikaa varmasti kilpailukykyinen joukkue. Ja vielä totta kai se tarkentuu jonkun verran, mutta... Tota, ulkopaikkakunnalta, kun pelaajia on tullut, niin ehkä se, mikä on vähän tulee kasvamaan, on sit tietysti noin edut, eli puhutaan tästä näitä asumis, asumisedusta sun muita, että tulee nousee, mikä näkyy myöskin siellä pelaajapudjetissa, että se ei ole pelkästään se palkka, että siihen kuuluu myöskin muita, muita asioita siihen budjettiin, niin tämä on ehkä se, mikä tulee vähän niin nousemaan, mutta lähestulkoon voidaan puhua, että samoista summista, mitä viime vuosinakin. Eli budjetissa vielä tässä vaiheessa vuotta on myös uusiin pelaajien varaa? No, meillä on tällä hetkellä muutama iso aukko vielä käytävä läpi, eli, eli me haetaan, haetaan selkeästi, niin kuin Miikakin on jo kertonut, että haetaan kärkeä vielä hyökkäämään ja katsotaan nyt sitä rauhassa sitä tilannetta edelleen ja samaan niin kuin alakertaa vielä haetaan muutamia, muutamia pelaajia lisää, että et, et me, me, seurataan koko ajan markkinoita tällä hetkellä, miten ne menee ja neuvotellaan tarpeen tulla, tota, mutta on vielä muutaman pelaajan varaa vedetään tähän loppuun vielä toimitusjohtajan näkökulmasta semmoinen katsaus tulevaan. No, tässä ollaan jo paljon puhuttu ja puhuu edelleen siitä sanasta muutos, ja se muutos on jo oikeastaan lähtenyt liikkeelle aika pitkälti, jos lähdetään ihan, kun miettii, mitä tässä on saatu nyt aikaan, aikaa viimeisten vuosien, kuukausien aikaa, on se, että TPS jalkapallo ollaan saatu saman katon alle, eli puhutaan osakeyhtiö ja ry, eli puhutaan TPS jalkapallosta, ja sen jälkeen, jos miettii asioita, mitä ollaan saatu eteenpäin, on myöskin se, että ollaan niin kuin, tässä jo mainittu naisten, edustusjoukkue. Naisten edustusjoukkue osakeyhtiön alle on myöskin semmoinen asia, iso asia mun mielestä tässä niin suomalaisjalkapallossa ja Turun palloseuran Tämä on merkittäviä asioita, mitä ei niin kuin ihan jokaisella kaupungilla tai jokaisessa seurassa edes ole. Ja kyllä sitten isona kolmantena asiana on, tämä muutos näissä päävalmentajissa ja tämä profilointi näissä pelaajissa, eli luotetaan nuoriin, nuoriin pelaajiin, lupaviin pelaajiin, jotka pääsee toivon mukaan Turun palloseurassa eteenpäin niin naisten, naisten kuin miestenkin puolella. Ja totta kai valmentajat elää myöskin sitä omaa, ja mä toivon myöskin, että niin kuin molemmat valmentajat, Sami ja Miika, niin pääsee myöskin urallaan, että tämä on ponnarslauta heille päästä eteenpäin. Ja kyllä mä myöskin näin isossa kuvassa nämä näen niin juniorialkapallon muutokset positiivisena ajatuksena, eli, eli, eli Kimin johdolla ollaan otettu selkeä niin kuin steppi, steppi eteenpäin ja tullaan tekemään ihan varmasti, mä uskon siihen, että Miro ja Taakvistin Kalle ja Matias Sahonen sitten siellä ihan nuoremmissa niin mä uskon, että meidän tulevaisuus tulee olemaan niin, niin naisten kuin miesten osalta myös sitä, sitä kautta niin kuin parempi, että se Mylly, mylly alkaa pyörimään ja saada uusia pelaajia, mikä on niin kuin tärkeää, että meidän edustusjoukkueessa nähdään tulevaisuudessakin vieläkin enemmän turkulaisia pelaajia. Okei, paljon kiitoksia Janne haastattelusta ja tästä sitten mielin kohti tulevaa jalkapallokautta ja TPSN otteita seuraamaan. Näin just. Kiitoksia.